Tämä mielenkiintoisen näköinen laite kuului aikoinaan Karl Henrik Stolperin tyttärille Pielaveden pappilassa 1800-luvun puolivälin jälkeen. Kyseessä lienee jonkinlainen ompelulaite. Siinä on 4 pientä puista lankarullaa ja tämmöinen pihti, johon kangas on kiinnitetty. Itse laite on tarkoitettu kiinnitettäväksi pöydän reunaan tämmöisellä ruuvattavalla systeemillä. Ja nupin arvoitusta voi vain arvailla. Tämä on pehmeää, tämä on päällystetty luultavasti tummanpunaisella sametilla, josta nukka on jo vuosien saatossa lähtenyt pois. Kangas on varmaan kiinnitetty tähän pihtien väliin, jolloin sitä on ollut helppo ommella. Langat on ollut käsillä siinä ihan vieressä ja nuppiin on voinut laittaa silmäneulan silloin, kun ompelutyö on ollut kesken.